No missä sit vaan? Toi ei toi kyllä se tuole. Tapoiks mä sut? Joo. Toi oli muuten 360. Meidän täytyy mennä tänne parvekkeelle. Mä niin tiedän mikä me tullaan tehdä. Ihan sikkitrikki. Kato, sä meet tohon, jonnekin tonne. Tai kato. Ei vittu, sä teit sen, Marska! Tuo oli aika epi. Mitä tää on? Se meni niinku vittu sun päästä taakse. Sä oot parempi no-scopeaamisessa. Niinku ihan reilusti parempi. Sen takia mä nouskopaan yleensä aina konfeissa. Kato. Aija. Tiesitkö sä, että tää ei oo juttu tää vitun Ei! Missä olet Tosta läpi. Ai sä etsit...